Minulla on suoritettuna 2 toisen asteen tutkintoa, vaatetusartesaani ja hopea-artesaani. Koulutuksen jälkeen etsin näiltä aloilta töitä, mutta työpaikkoja ei ollut tarjolla. Työskentelin sitten 1,5 vuotta kauppapuutarhalla ja kun työ siellä päättyi, ilmoittaudun työvoimatoimistoon. Työvoimatoimiston kautta löysin teknisteppikoulutuksen, jonka aikana tutustuttiin eri tekniikan aloihin. Koulutuksen kautta sain tietoa uusista aloista, joka auttoi minua löytämään kiinnostavan alan. Ennen kuin teknisteppikoulutus ehti loppua, hain opiskelemaan Vaasan aikuiskoulutuskeskukseen koneistajaksi. Opiskelemassa olen ollut siitä lähtien eli lähes vuoden verran. Opiskelu koneistuspuolella on käytännönläheistä ja teemme työhallissa erilaisia harjoitustöitä. Opiskeluun on kuulunut muun muassa manuaalisorvien, jyrsinten sekä CNC-sorvien ja työstökoneiden käyttöharjoitukset. Koneilla olemme valmistaneet esimerkiksi erilaisia sorvausharjoituskappaleita. Olemme käyneet läpi myös levytöiden ja hitsauksen perusteet. Opiskelussa käytetään myös jonkin verran tietokonetta, koska sillä tehdään muun muassa ohjelmia CNC-koneille. Koneistuspuolella opiskelu painottuu enemmän käytäntöön kuin teoriaan, mutta teoriaa on silti jonkin verran. Ryhmässäni olen ainoa nainen, mutta en ole kokenut sitä huonona asiana. Olen samanlainen opiskelija ryhmässäni kuin muutkin. En myöskään koe, että työllistymiseni metallialalle on sen vaikeampaa kuin miehilläkään. Toki joskus olen joutunut selittämään, miksi olen valinnut tämän alan. Näin kävi viimeksi, kun hain työssäoppimispaikkaa. Sain kuitenkin tämän kyseisen työssäoppimispaikan ja se onkin opiskeluissani seuraavana vuorossa. Mielestäni on hyvä, että koulutukseen kuuluu työssäoppimisjakso. Pääsee näyttämään, mitä osaa ja työnantaja ottaa helpommin töihin, kun tietää, mitä minä osaan. Valmistun koneistajaksi tammikuussa 2013 ja uskon, että mahdollisuuteni työpaikan saantiin ovat hyvät. Voin suositella metallialaa muillekin naisille, mutta toki se vaatii luonnetta. Liian herkkänahkainen ei saa olla. Keski-Pohjanmaan aikuisopiston ja työvoimatoimiston Step Up-palvelutiimi tarjoaa maksutonta uranohjauspalvelua. Ohjauspalvelu voi sisältää yksilöllistä uranohjausta, koulutus- ja työllistymisvaihtoehtojen selvittelyä, osaamis- ja soveltuvuusarviointeja ja opiskelun aloittamista tukevia palveluita. Mari Jokelainen-Mäkelä hakeutui opintojen pariin ja lopulta hoitoalalle lähipiirin tuen ja rohkaisun myötä. Kerrotko hieman taustastasi ja siitä, miten sinusta tuli Step Up-opiskelija? Ystävän kannustamana. Mä lähdin sitten erilaisiin näihin työvoimatoimiston näihin kursseille ja sieltä kautta sitten. Minkälaista apua sait Step Up-hankkeista? No siinähän kartoitettiin niin kuin aika pitkälle se, että mikä ala mulle sopii ja tää oli sitten nappi suorastaan tämä hoitoala, mikä mulla on ollut niin kuin ihan lapsesta asti haaveena. Mistä sait kipinän lähteä opiskelemaan hoitoalaa? Mä oon valmistunut aikoinaan elintarvikealalta, niin sitten mä perustin perheen ja vähän piti saada semmoista elämänkokemusta ja näkemystä, niin että uskalsin sitten lähteä alalle. Ja sitten kun oli tosiaan nämä hyvät mahdollisuudet aikuisopiskelijana. Niin... Minkälainen opiskelijaryhmä teillä oli valmentavassa koulutuksessa? Meillä oli hirvittävän mukava silloin sosiaali- ja terveysalalle valmentavassa koulutuksessa. Meillä oli 13 opiskelijaa tai kurssikaveria. Mukava pienryhmä. Se oli todella mukava ja miellyttävä ja oli hirveän helppo tehdä töitä ja ryhmätöitä ja käydä työpaikoissa tutustumassa. Oikein hyvä. Miltä sinun tulevaisuutesi näyttää? No, kun mä oon tämän alan valinnut, niin oikein hyvältä.
että ei kyllä työtä ainakaan lopu, vaikka niitä tekisi kuinka. Voisitko suositella Step Upia myös muillekin? Ilman muuta. Se on kyllä, että varsinkin jos on pitkä ollut kotona, niin se on semmoinen ihan hyvä ensimmäinen askel.